Huomenna Kotka tulee kylään tänne raattiin ja meillä on nyt erittäin hyvä tulos alla tuolta Tammisaaresta. Saatiin henkinen lukko auki ja 3 maalia tehtyä, joka on tosi hyvä juttu ja itsekin pääsin avauskokoon parannut ensimmäistä kertaa. Fiilikset on kyllä hyvät ja usko on kova, että huomenna täällä kotonakin aukeaa sitten se ketsuppipullo, niin saadaan tehtyä niitä maaleja. Ei muuta kuin kaikki vaan katsomaan ja tsemppaamaan meitä, että kyllä täältä vielä noustaan. Ja muutama reini kerkesin tuossa olla mukana, osa harjoitteita tuossa tein, mitä nyt lähderinteen ja Kurikan kanssa suunniteltiin. Edelleen Diego tekee kaikki päätökset, sitten joukkueessa on toinen valmentaja, Kurikka. Sitten mä oon 3. valmentaja, Lateen 4. valmentaja, että tämmöinen aukko mikä tässä oli, niin pystyi täyttämään aika hyvin. Mutta Eiffi-peli me muutettiin vähän pelijärjestelmään, sitä myötä saatiin enemmän vaaraa sinne yläalueelle ja sitten totta kai se meidän prässääminen oli nyt aktiivisempaa, että jossain Eiffi-sivulla oli ollut kuulemma, että päästiin yllättää heidät sillä meidän pelillä. Me oltiin aika lailla niin kuin päälliköitä siinä pelissä, että aikahan kaveri yhden vaarallisen paikan erikoistilanteesta ja sillä lailla. Me viimeisteltiin kyllä niin kuin hyvällä prosentilla, että ei se niin kuin aina on niin helppoa ollut, että totta kai alussa saatiin se maali, niin sen jälkeen se vapautti, niin että kyllä mä niin kuin olin tosi tyytyväinen siihen peliin. Ja se, että jatketaanko huomenna samalla lailla, niin sen näkee sitten huomenna.